Moi. Mikä on tärkein asia myynnissä? Mä kysyin LinkedInistä kysymyksen. Sitä on katsottu nyt tähän mennessä 24 632 kertaa. Tärkein asia myynnissä on. Ihmiset rupesivat kertoa, mistä ne tykkää. Tyytyväinen asiakas. Eikö näin? Asiakkaan ongelman tarpeen ratkaiseminen, tuntea asiakas perinpohjaisesti, asiakkaan kuunteleminen, asiakkaan auttaminen, eikö niin? Tarja sanoo osata auttaa asiakasta, Heidi sanoo luottamus, Virpi sanoo tuntea yritys, tietää mistä tapaamasi henkilöt vastaa, 3 tarvekartoittaa omalta osa-alueeltaan, 4 kuunnella asiakasta ja sitten vasta kertoa ja kuunnella taas perään, eikö niin? Tee ostaja, joka liian usein tekisi mieli kävellä vaan ulos. Nyt kun te myytte asioita, sä myyt jollekin, niin ajattele sitä, että sunkin toimialalla se kilpailu on räjähtänyt. Se kysyntä on pysynyt samana, suurin piirtein, ellei sulla ole niin kuin hitti-trendituote käsillä. Niin se tilanne on se, että siellä ei uutta kysyntää ole syntynyt, jolloin se on hirveän tärkeää, että sä osaat sen niin kuin asiakaskohtaamisen, sen ihmisen ja tehdä tätä duunia. Mä oon lähtenyt semmoisesta ajatuksesta, että kaikki asiakkaat pitää koittaa tuntea sillä tavalla, että yritetään ymmärtää sitä heidän ostopolun vaiheita ja tarjota siihen niin kuin ratkaisuja. Tämä myynti on nimittäin prosessi, jossa hyöty on suurempi kuin hinta, ja meidän pitäisi tämä hinta saada sellaiseksi, että se asiakas haluaa maksaa siitä arvosta, ja ilman sitä me ei pystytä niin kuin myymään samalla pieteetillä asioita. Mä oon paljon puhunut siitä reaktioajasta, kun meidän asiakas tulee verkosta. Meidän pitäisi olla heti siihen yhteydessä, ja heti siinä pyrkii viemään sitä eteenpäin, kun se ikkuna on auki. Muuten käy nimittäin niin, että se väljähtyy se asia. Se ei ole merkityksellinen. Siinä käy niin, että, anna esimerkki, ALD-automyyjä, en nyt nimeä muista, mutta se on oleellinen juttu, mutta mä klikkasin LinkedInissä banneria, jossa myytiin loistavaa uutta ideaa yritysautoiluun. Musta se idea oli loistava. Se oli siis yrityksen auto, missä apilla sä menet sinne sisään, sulla ei ole avaimia, sulla tulee kaikki tämmöiset ajopäiväkirjat, ja nämä tulee automaattisesti ja tällä tavalla. No niin, mä olin sitten verkossa, kirjoitin siihen nimeni ja tällä tavalla. Sitten myyjä kesti 2 päivää soittaa mulle. En mä nyt enää ollut siitä kauhean kiinnostunut. Kuuntelin sen jutun ja mä sanoin, että joo, älä selitä mulle mitään, että mä oon kattonut netistä, mä tiedän sen. Joo, voit sä lähettää mulle tästä matskuun, niin meni taas 2 päivää, että mä sain ne matskut. Ja no nyt sitten me ollaan loopissa, ei mua enää kiinnosta, tää on ihan mahtava asia ja tällä tavalla. Ne oli miettinyt sen myyntiprosessin sillä tavalla, että ne tuo sen auton 2 viikoksi, sä voit testata, sun henkilökunnasta koulutetaan käyttämään sitä uutta prosessia ja se on niin kuin ihan mahtava prosessi. Mutta tämä on myös muille kaikille ajatus. Jos et sä saa sitä intensiteettiä kiinni heti, niin tässä maailmassa on niin paljon mielenkiintoisempiakin juttuja kuin se sun palvelu, jolloin se homma väljähtyy. Ja kun se homma väljähtyy, sitten tulee merkityksetön. Ja niin kuin sanottu, sunkin toimialalla on enemmän tarjontaa, kun siellä on kysyntää. Se asiakas menee sekaisin, se ei tee päätöstä, eikö niin, se lähtee pois. Eli nopeasti siihen asiakkaaseen kiinni sillä sisällöllä, joka on hänelle merkityksellistä. Ja sä tiedät, koska sulla on verkko, sä näet sen käyttäytymisen, sä tiedät sen. Käytä sitä tietoa hyväksi. Menestyt paremmin. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan. Linkki löytyy tästä.